tuo puolesta tuo. Aika iso On suu. se on. Bravo. Se on planari pois. Lopettaa se jotenkin poskesta kiinni täällä. Rupes tapahtumia tulemaan. Eikä ole mikään kauhean iso kakku, Ei. ihan sukka. Puolitoista 40. Puolitoista 2. Noita täältä tulee niinku ihan kusinaan mahtuu 10. On se ehkä vähän yli puolesta. Joo, se on ne pihit on muuten tulla siinä vielä. On sama pahto. Otatko tosta? Onhan tuo jo aika iso. Otetaanko me haaviin? Ei, mä otan tästä poskista. Mut täällä nää kaikki hauvat on tämmösiä, tiedätkö, töpöjä. Nää tääkä on pitkä niinku. Olisiko kuvan voinut ottaa? Ei niistä kannata limatumpia kuvailla. Tuli se videolle. Tuli.